Puna-armeijan ylipäällikkyys. Marraskuun 27. päivä vuonna 1939 Suuren kartan ääressä kenraalit tutkivat Suomen maastoa. Heidän sormensa seurasivat kapeaa tietä Sallasta länteen, kohti Kemijärveä, sieltä edelleen kohti Rovaniemeä ja lopulta kohti Torniota ja Ruotsin rajaa. Tämä on avain, eräs kenraali sanoi osoittaen Sallaa. Jos murtaudumme täältä, leikkaamme Suomen kahtia. Pohjoinen eristetään etelästä. He romahtavat parissa viikossa. Suunnitelma oli paperilla yksinkertainen. 125 000 miestä hyökkäisi Sallan suunnalta länteen. Vastassa oli vain harvalukuisia suomalaisia rajavartioita. Matka Rovaniemelle oli 220 kilometriä. Arvioitu läpimurtoaika 3 viikkoa. Mutta kartalle ei ollut merkitty tiheää metsää, ei avosoita, ei 35 astetta pakkasta, eikä suomalaisten lujaa taistelutahtoa. Salla, rajakylä, josta tuli taistelun sydän. Salla oli pieni rajakylä Itä-Lapissa, lähellä Neuvostoliiton rajaa. Marraskuussa vuonna 1939 siellä asui alle 1000 asukasta. Kylä sijaitsi strategisesti keskeisellä paikalla. Ainoa kunnollinen tie idästä länteen kulki juuri sen läpi. Suomalainen puolustus Sallan suunnalla koostui alun perin vain Lapin rajajääkäripataljoonasta, muutamasta komppaniasta, yhteensä alle 500 miehestä. Komentajana toimi majuri Kaarlo Hämäläinen. Ei panssarivaunuja, ei raskasta tykistöä, vain miehet, jotka tunsivat metsän jokaisen polun. Hämäläinen seisoi väliaikaisessa päämajassaan ja tutki karttaa tietäen, että hänellä oli lähes mahdoton tehtävä. Kuinka paljon heillä on miehiä, nuori luutnantti kysyi. 122 divisioona, yli 15 000 miestä, panssarivaunuja, tykistöä, kaikkea mitä tarvitsevat. Hämäläinen vastasi rauhallisesti. Meillä on alle 500 miestä ja metsä. Meidän on tehtävä siitä tarpeeksi. Kun sota saapuu Sallaan. Marraskuun 30. päivänä kello 8 aamulla Neuvostoliiton tykistö avasi tulen. Granaatit iskivät Sallaan, tuhosivat rakennuksia ja sytyttivät tulipaloja. Siviilit pakenivat länteen, jättäen kaiken taakseen. Rajajääkärit olivat kaivautuneet asemiin muutaman kilometrin päässä rajasta. He näkivät ensimmäisen neuvostokolonnan ylittävän rajan. Satoja miehiä, panssarivaunuja, ajoneuvoja. Massiivinen sotakoneisto, joka eteni hitaasti, mutta vääjäämättä. Antakaa heidän tulla lähemmäs, Hämäläinen käski radiossa. Älkää ampuko ennen kuin näette heidän kasvonsa. Kun neuvostojoukot olivat 20 metrin päässä, suomalaiset avasivat tulen. Ensimmäinen hyökkäysaalto pysähtyi, mutta seuraava tuli heti perään. Heitä ei pysäytetty. Iltapäivällä suomalaiset vetäytyivät ensimmäisiltä asemilta, ei pakoon, vaan hallitusti ja suunnitellusti. Jokainen silta räjäytettiin, jokainen tie minoitettiin, jokainen varasto tuhottiin ennen kuin vihollinen ehti käyttää niitä. Joulukuu Lappi-ryhmä syntyy. Joulukuun alussa tilanne Lapin suunnalla oli kriittinen. Neuvostojoukot etenivät, vaikkakin hitaasti. Suomen päämaja ymmärsi, että tämä sektori tarvitsi vahvistuksia ja yhtenäisen johdon. Joulukuun 17. päivänä perustettiin Lappi-ryhmä, erityinen komentoyksikkö, joka vastasi kaikista operaatioista Pohjois-Suomessa. Komentajaksi nimitettiin eversti Urho Kalervo Soininen, 49-vuotias, kokenut upseeri, jääkäri ja vapaussodan veteraani. Soininen saapui Rovaniemelle ja arvioi tilanteen nopeasti. Hänen komentonaan oli nyt noin 4000 miestä, Lapin rajajääkäripataljoona, vahvistettuna etelästä tulleilla joukoilla. Silti se oli vain murto-osa vihollisen voimista. Meidän ei tarvitse voittaa heitä, hän sanoi upseereiden kokouksessa. Meidän täytyy vain pysäyttää heidät, viivyttää heidät ja tehdä jokaisesta kilometristä niin kallis, että he luopuvat, kun metsä muuttuu ansaksi. Joulukuun alussa neuvostojoukot etenivät hitaasti Sallasta länteen,
Mutta edistyminen ei ollut helppoa. Tie oli kapea, metsä tiheää ja joka askeleella he kohtasivat vastarintaa. Suomalaiset käyttivät taktiikkaa, jota neuvostokomentajat eivät ymmärtäneet. He eivät pitäneet kiinteitä linjoja. He hyökkäsivät sivustalta. He eivät taistelleet päivällä, he iskivät yöllä. He eivät odottaneet vihollista. He metsästivät sitä. Alikersantti Juhani Mäkinen, 32-vuotias metsästäjä Sodankylästä, johti pientä osastoa 8 miestä, jotka tunsivat metsän kuin omat taskunsa. Tämä ei ole armeijan sota, hän sanoi miehilleen. Tämä on metsästäjien sota. He ovat riistaa. Me olemme metsästäjiä. Yöllä joulukuun 5. päivänä Mäkisen osasto hiipi neuvostoleirin taakse. 20 telttaa, yli 100 sotilasta. He iskivät nopeasti. Granaatit, konekivääri tuli, sitten katoaminen takaisin metsään. Aamulla neuvostokomentaja laski tappiot. 23 kaatunutta, 31 haavoittunutta. Hyökkääjät olivat kuin varjoja, heitä ei nähty, ei kuultu. Kun Moskova ymmärtää ongelman. Joulukuun puolivälissä 122 divisioona oli edennyt vain 40 kilometriä Sallasta. Moskovaan lähetettiin raportti. Eteneminen on hidasta. Vastus on odotettua ankarampaa. Maasto on vaikea. Tarvitsemme lisää aikaa. Moskovasta tuli vastaus. Aikaa ei ole. Rovaniemi on valloitettava tammikuun loppuun mennessä. Mutta Sallan metsissä suomalaiset valmistautuivat. Eversti Soininen oli saapunut. Lappiryhmä oli muodostettu ja nyt alkoi todellinen taistelu. Joulukuun puolivälissä neuvostojen hidastuminen. Neuvostojoukot olivat edenneet Sallasta noin 50 kilometriä länteen. 122 divisioonan eteneminen oli hidasta, paljon hitaampaa kuin Moskova oli odottanut. Jokainen kilometri maksoi verta, aikaa ja hermoja. Divisioonan komentaja tutki karttaa väliaikaisessa päämajassaan. 2 viikkoa jatkuvaa taistelua, minimaalinen edistyminen, kasvavat tappiot. Heidän piti olla jo Kemijärvellä. Sen sijaan he olivat jumissa metsässä Pelkosenniemen alueella. Joukot olivat venyneet pitkälle linjalle. Etulinjasta takaisin Sallaan oli yli 50 kilometriä. Huoltolinjat olivat ylikuormitettuja, miehet väsyneitä. Moraali laski päivä päivältä. Missä suomalaiset ovat? Komentaja kysyi tiedusteluupseeriltaan. Kaikkialla toveri Eversti ja ei missään. He iskevät yöllä, katoavat metsään. Emme näe heitä ennen kuin on liian myöhäistä. Eversti Soininen tekee päätöksen. Rovaniemellä Lappiryhmän päämajassa eversti Urho Kalervo Soininen kokosi upseereiden kokouksen. Hän oli arvioinut tilanteen huolellisesti viikon ajan. Nyt oli aika toimia. Herrat, hän aloitti osoittaen karttaa. Vihollinen on tehnyt virheen. He ovat venyneet liian pitkälle. Heidän etulinjansa on täällä Pelkosenniemellä. Heidän huoltonsa on 50 kilometriä takana. He ovat haavoittuvaisia. Majuri Kaarlo Hämäläinen, joka oli johtanut puolustusta alusta alkaen, nyökkäsi. Ehdotatteko vastahyökkäystä? Kyllä, mutta ei suoraan etulinjaan. Me kierrämme heidät, iskemme sivustoihin, leikkaamme heidän huoltolinjan. Kaos, pelko, paniikki. Luutnantti Tapio Leinonen, nuori upseeri Kemijärveltä, katsoi karttaa epäilevästi. Eversti, meillä on noin 1500 miestä tällä sektorilla. Heillä on 10-kertainen määrä. Soininen katsoi häntä terävästi. Mutta me tunnemme metsän. Me liikumme pimeydessä. He eivät näe meitä. Se on etumme, käytetään sitä. Joulukuun 17. yön hyökkäys. Joulukuun 17. päivänä kello 4 aamuyöllä pimeydessä. Lämpötilassa 38 astetta pakkasta. Suomalaiset aloittivat Pelkosenniemen vastahyökkäyksen. 3 osastoa, yhteensä noin 700 miestä, liikkuivat hiljaa metsässä. He olivat kierrelleet neuvostoasemia koko yön
ja asemoituneet 3 suunnalta. Tavoitteena oli neuvostodivisioonan etulinjan hajottaminen ja huoltolinjojen katkaiseminen. Kapteeni Olavi Virtanen johti keskiosastoa. 250 miestä, jotka olivat asemissa vain 100 metrin päässä neuvostoleiristä. Hän kuiskasi viimeisen käskyn. Nopeus on kaikki. Iskemme, aiheutamme hämmennystä. Vetäydymme ennen aamua. Älkää jääkö pitämään maastoa. Me emme halua maastoa. Me haluamme heidän hermojaan. Kello 5 täsmälleen suomalaiset avasivat tulen 3 suunnalta samanaikaisesti. Neuvostoleiri heräsi täydelliseen kaaukseen. Granaatit räjähtelivät joka puolella. Konekiväärit jauhavat telttoja. Huutoja, paniikkia, täydellinen sokeus pimeydessä. Neuvostosotilaat juoksivat ulos teltoista puolipukeissa 38 asteen pakkaseen. He eivät tienneet, mistä suunnasta hyökkäys tuli, edestä, takaa, sivustoilta. Komentajat yrittivät järjestää puolustusta, mutta se oli mahdotonta. Yksiköt olivat hajallaan, radioyhteydet eivät toimineet. Pimeydessä kukaan ei nähnyt mitään. Suomalaiset liikkuivat nopeasti ja ammattimaisesti. He räjäyttivät ammusvarastoja, polttivat ajoneuvoja, tuhosivat huoltovarustoja ja katosivat. He eivät yrittäneet pitää maastoa, vain aiheuttaa tuhoa. 30 minuuttia myöhemmin, yhtä äkkiä kuin olivat ilmestyneet, suomalaiset katosivat takaisin metsään. Jäljelle jäi palavia telttoja, tuhotuja varastoja ja täydellinen hämmennys. Psykologinen isku. Pelkosenniemen hyökkäys ei ollut suurin taistelu tappioiden kannalta. Neuvostojoukot menettivät noin 150 miestä kaatuneena ja haavoittuneena. Suomalaiset menettivät 23 miestä. Mutta psykologinen vaikutus oli tuhoisa. Neuvostosotilaat, jotka olivat jo väsyneitä, kylmiä ja kaukana kotoa, olivat nyt myös peloissaan. He eivät tienneet, milloin seuraava isku tulisi. He eivät uskaltaneet nukkua. Metsä, joka ympäröi heidät joka puolelta, muuttui elävässä painajaisessa. Raportteja alkoi saapua komentoon. Osasto 5 näimme suomalaisia partioita koko yön, ehkä satoja. Osasto 12 kuulimme ääniä metsästä. He ovat kaikkialla. Todellisuudessa suomalaisia oli paljon vähemmän, mutta pimeydessä, kylmyydessä ja pelon vallitessa jokainen varjo muuttui viholliseksi, kun rohkeus muuttuu vetäytymiseksi. Joulukuun 19. päivänä, 2 päivää Pelkosenniemen iskun jälkeen, 122 divisioonan komentaja teki päätöksen vetäytyä. Virallisesti se oli taktinen uudelleenjärjestely. Joukot vetäytyivät 12 kilometriä takaisin lähemmäs huoltolinjoja, pois avoimista metsäalueista tiiviimpiin asemiin. Moskovan raportoitiin väliaikainen konsolidaatio. Vahvistamme asemia ennen uutta etenemistä. Mutta todellisuus oli erilainen. Moraali oli murtunut. Hyökkäyshenki oli kadonnut. Miehet eivät enää uskoneet nopeaan voittoon. He halusivat vain selviytyä. Rovaniemellä Soininen vastaanotti raportin. Vihollinen vetäytyy. Hän ei osoittanut tunteitaan, mutta sisällään hän tiesi, tämä oli käännekohta. Herrat, hän sanoi upseereiden kokouksessa. Pelkosenniemi osoitti jotain tärkeää. Vihollinen on vahva, kun he hyökkäävät, mutta he ovat heikkoja, kun me hyökkäämme. Heidän hermot eivät kestä taktiikkaamme. Majuri Hämäläinen kysyi, mitä teemme seuraavaksi? Jatkamme painostusta. Yöhyökkäykset, partioiskut, sabotaasi. Pidämme heidät pelossa ja odotamme seuraavaa mahdollisuutta. Joulukuun lopussa Sallan suunnalla neuvostohyökkäys oli pysähtynyt. Suunnitelma leikata Suomi kahtia. Suunnitelma, joka paperilla oli niin yksinkertainen, oli epäonnistunut. Vähäiset joukot olivat pysäyttäneet imperiumin. Tammikuun alku vuonna 1940 Moskova vaatii tuloksia. Uudella vuodella tuli uusi käsky jatkaa etenemistä. Divisioonaan liitettiin vahvistuksia. 88. divisioona,
saapui tukemaan operaatiota. Yhteensä Sallan suunnalla oli nyt yli 25 000 neuvostosotilasta. Tavoite oli sama, murtautua Rovaniemelle ja leikata Suomi kahtia. Tammikuun 7. päivänä neuvostojoukot aloittivat uuden hyökkäyksen. Tällä kertaa he olivat varovaisempia. Tiiviimmät muodostelmat, parempi huolto, vahvempi suojaus sivustoille. Mutta Lapin metsät eivät olleet muuttuneet, eivätkä suomalaiset. Rovaniemellä eversti Soininen tutki karttoja yhdessä majuri Hämäläisen kanssa. Neuvostojoukot etenivät jälleen hitaasti, mutta järjestelmällisesti. He ovat oppineet Pelkosenniemestä, Hämäläinen sanoi. He eivät hajoa enää niin helposti. Soininen nyökkäsi. Kyllä, mutta he tekevät edelleen saman virheen. He etenevät yhdellä tiellä, pitkä kolonna, helppo eristää. Hän osoitti karttaa kohtaan nimeltä Märkäjärvi, noin 30 kilometriä Sallan länsipuolella. Täällä tie kapenee ja metsä on tiheintä. Jos saamme heidät tänne ja leikkaamme tien heidän takanaan, he ovat motissa eristettynä. Motti, sana joka tulisi määrittelemään talvisodan taktiikkaa. Vihollisen yksikön eristäminen, leikkaaminen huoltoreitteistä ja sitten vähitellen hajottaminen. Tammikuun 11. ansas sulkeutuu. Tammikuun 11. päivänä neuvostoyksikkö, noin 1200 miestä, yksi rykmentti 122 divisioonasta, eteni pitkin tietä kohti Märkäjärveä. He olivat varovaisia, vartioita joka suunnassa, mutta he eivät voineet olla kaikkialla. Suomalaiset osastot, yhteensä noin 400 miestä kapteeni Eino Lehtisen johdolla, olivat asemoituneet metsiin tien molemmille puolille. He antoivat neuvostokolonnan kulkea ohi ja odottivat kärsivällisesti. Kun koko rykmentti oli edennyt Märkäjärven kohdalle, suomalaiset iskivät tien molemmista päistä samanaikaisesti. Räjähdykset tukkivat tien edessä ja takana. Neuvostoyksikkö oli eristetty. Lehtinen antoi käskyn radiossa. Älkää hyökätkö keskustaan. Pitäkää heidät motissa. Katkaisekaa kaikki yhteydet. Odottakaa. Kun eristys muuttuu tuhoksi. Neuvostorykmentti yritti murtautua ulos ensimmäisenä päivänä. He hyökkäsivät tien molempiin päihin yrittäen avata reitin, mutta suomalaiset torjuivat jokaisen yrityksen. Toisena päivänä he yrittivät metsän kautta, mutta maasto oli mahdoton. Syvä lumi, paksu metsä, suomalaiset partiot joka puolella. Jokainen yritys päättyi tappioihin. Kolmantena päivänä ruoka alkoi loppua. Ammukset vähenivät. Polttoaine loppui. Lämpötila oli 35 astetta pakkasta, eikä heillä ollut mahdollisuutta lämmittää. Luutnantti Veikko Korhonen, joka johti yhtä suomalaisosastoista motin ympärillä, kirjoitti päiväkirjaansa. Tammikuun 14. Vihollinen on motissa 4 päivää. He yrittävät murtautua joka yö, mutta me pidämme. He huutavat pimeydessä, joku itkee. He tietävät, että apu ei tule. 88. divisioonan joukot, jotka olivat 40 kilometriä takana, saivat käskyn pelastaa eristetty rykmentti. He aloittivat etenemisen Märkäjärveä kohti tammikuun 15. päivänä, mutta suomalaiset olivat varautuneet. Tie oli minoitettu, sillat räjäytetty, jokainen metsän aukio oli tulituksen alla. Eversti Soininen lähetti lisää joukkoja. Nyt Märkäjärven alueella oli lähes 800 suomalaista. Heidän tehtävänsä pitää motti suljettuna ja estää vahvistuksia pääsemästä perille. Tammikuun 18. päivänä, 7 päivää eristyksen jälkeen, Märkäjärven motti vaikeni. Neuvostorykmentti, joka oli aloittanut 1200 miehen voimin, oli menettänyt yli 700, kaatunein ja paleltunein. Loput antautuivat tai pakenivat metsään, jossa useimmat jäätyivät kuoliaaksi. Divisioonan pelastusyritys, joka oli kärsinyt yli 400 miehen tappiot, pysäytettiin 15 kilometriä ennen Märkäjärveä. Rovaniemellä eversti Soininen vastaanotti raportin Märkäjärven motin tuhosta. Hän ei juhlinut,
mutta hän tiesi, tämä taktiikka toimi. Mottiikka, hän sanoi upseereiden kokouksessa. Eristä, leikkaa, tuhoa. Me emme taistele heitä vastaan suoraan. Me teemme metsästä heidän vankilansa. Majuri Hämäläinen lisäsi. He ovat vahvoja avoimessa maastossa, mutta täällä meidän metsissämme he ovat avuttomia. Tammikuun lopussa Sallan suunnalla neuvostohyökkäys oli pysähtynyt jälleen. Märkäjärven motti oli näyttänyt. Suomalaiset eivät vain puolustaneet, he hyökkäsivät, eristivät, tuhosivat. Viimeinen suuri yritys. Kun uutiset Märkäjärven katastrofista saapuivat Moskovaan, päätös tehtiin. Viimeinen suuri yritys. Jos se epäonnistuu, Sallan operaatio hylätään. 122 ja 88. divisioona saivat käskyn keskittää kaikki voimat yhteen pisteeseen ja murtautua läpi. Kohteeksi valittiin Joutsijärvi, noin 70 kilometriä Sallasta länteen. Sieltä tie Kemijärvelle oli suora. Helmikuun 1. päivänä neuvostojoukot aloittivat massiivisen tykistövalmistelun. Tuhansien granaattien jälkeen 2 rykmenttiä, yhteensä yli 3000 miestä, aloitti hyökkäyksen. Tällä kertaa ei pitkää kolonnaa. Leveä rintama, tiivis muodostelma, keskinäinen tuki. Joutsijärven sektorilla eversti Soininen oli keskittänyt parhaat joukkonsa. Noin 900 miestä vahvistettuna 2 kenttätykistöpatterilla. Komennossa oli majuri Erkki Raappana, joka oli korvautunut majuri Hämäläistä. Raappana tutki karttaa ja tiesi, tämä olisi ratkaiseva taistelu. Jos neuvostojoukot murtautuisivat läpi täällä, tie Kemijärvelle olisi auki ja sieltä Rovaniemelle. Emme voi vetäytyä, hän sanoi upseereiden kokouksessa. Tämä linja on pidettävä hinnalla millä hyvänsä. Kapteeni Lauri Koivisto, nuori mutta jo kokenut upseeri, joka oli taistellut Sallalla alusta alkaen, nyökkäsi. Majuri, annamme heille taistelun, jota he eivät unohda. Helmikuun 3, kun taivas täyttyy raudasta. Helmikuun 3. päivänä aamulla neuvostotykistö avasi tulen raskaampana kuin koskaan Sallan suunnalla. Granaatit iskivät suomalaisten asemiin tunti toisensa jälkeen. Maa tärisi, puita katkesi, lumi muuttui mustaksi räjähdyksistä. Suomalaiset makasivat juoksuhaudoissaan maata vasten, kun maailma räjähti ympärillä. Jotkut rukoilivat, jotkut vain odottivat. Luutnantti Tapio Leinonen, jonka osasto oli etulinjassa, kuiskasi miehilleen. Kun tykistö loppuu, he tulevat. Odottakaa. Antakaa heidän tulla. Sitten näytämme, mitä suomalaiset osaavat. Kello 11 tykistö tuli loppui. Hiljaisuus, joka seurasi, oli lähes kuurottava. Sitten huudot neuvostojoukot aloittivat hyökkäyksen. Yli 3000 miestä etenemässä leveällä rintamalla. Ei kapeaa kolonnaa, massiivinen aalto, joka tuli eteenpäin vääjäämättömästi. Nyt, Leinonen huusi. Konekiväärit avasivat tulen. Kiväärit, kenttätykistö, kaikki samanaikaisesti. Ensimmäinen aalto kaatui, mutta toinen tuli perään, ja 3. Verinen päivä. Taistelu Joutsijärvellä helmikuun 3. päivänä oli verinen. Neuvostojoukot hyökkäsivät aalto toisensa jälkeen, uupumatta kärsien valtavia tappioita. Suomalaiset taistelivat jokaisesta metristä. Ammukset alkoivat loppua. Konekiväärit ylikuumennivat. Miehet vaihtoivat asemia, kantoivat haavoittuneita, jatkoivat taistelua. Iltapäivällä neuvostojoukot murtautuivat läpi yhdestä kohdasta. Alikersantti Juhani Mäkinen, veteraani, joka oli taistellut alusta alkaen, johti vastaiskun 30 miestä, jotka hyökkäsivät pistimet edellä. Eteenpäin, hän huusi, ei askelta taaksepäin. Lähitaistelu oli raaka, nopea, armoton, mutta suomalaiset sulkivat aukon. Linja piti edelleen. Illalla, kun pimeys laski, neuvostohyökkäys tyrehtyi. Maastossa makasi satoja ruumiita. Lumi oli punaista verestä, mutta linja piti edelleen. Kun tahto voittaa numerot.
Helmikuun 4. päivänä neuvostojoukot yrittivät uudelleen. Ja 5. päivänä. Ja 6. päivänä. Mutta joka kerta suomalaiset torjuivat hyökkäykset. Majuri Raappana, joka oli ollut rintamalla koko ajan, kirjoitti raportin Eversti Soiniselle. Vihollinen on tehnyt kaikkensa. He ovat uhranneet tuhansia miehiä, mutta me pidämme. Miehet ovat uupuneet, mutta he eivät anna periksi. Joutsijärvi on heidän hautansa. Helmikuun 7. päivänä neuvostohyökkäykset lakkasivat. 122 ja 88. divisioona olivat menettäneet yhteensä yli 2500 miestä 6 päivässä. He eivät olleet edenneet metriäkään. Moskova teki lopullisen päätöksen. Sallan operaatio lopetetaan. Joukot siirtyvät puolustukseen, kun unelma kuolee metsään. Rovaniemellä eversti Soininen kokosi upseereiden kokouksen helmikuun 10. päivänä. Herrat, hän sanoi väsyneenä, mutta ylpeänä. Joutsijärvi oli ratkaiseva taistelu. Vihollinen on tehnyt kaikkensa. He ovat epäonnistuneet. Sallan suunnalla ei ole enää hyökkäysoperaatiota. Majuri Raappana, jonka kasvot olivat mustat savusta ja väsymyksestä, sanoi hiljaa. Moskova halusi leikata Suomen kahtia. He suunnittelivat marssin Rovaniemelle. Me pysäytimme heidät 70 kilometriä rajasta. Kapteeni Koivisto lisäsi. Me näytimme heille, että metsä on meidän ja täällä me emme häviä. Helmikuun puolivälissä, kun rauhanneuvottelut Moskovassa olivat käynnissä, Sallan rintama oli hiljainen. Neuvostojoukot pitivät asemiaan, mutta he eivät hyökkänneet enää. Eversti Soininen kirjoitti loppuraportin päämajaan. Lappiryhmä on täyttänyt tehtävänsä. Vihollisen yritys leikata Suomi kahtia on epäonnistunut. Sallan, Pelkosenniemen, Märkäjärven ja Joutsijärven taistelut ovat osoittaneet. Määrä ei voita, jos puolustaja tuntee maaston ja käyttää sitä viisaasti. Rovaniemi on turvassa. Ja Lapin metsissä, joissa tuhansia oli kaatunut, suomalaiset tiesivät, he olivat tehneet mahdottoman. Maaliskuu vuonna 1940, kun rauha tulee. Maaliskuun 13. päivänä vuonna 1940 Moskovan rauha astui voimaan. Sallan rintamalla suomalaiset sotilaat saivat käskyn. Aseet vaikenevat. Sota on ohi. Eversti Urho Kalervo Soininen seisoi Rovaniemen päämajassa ja katsoi karttaa. 3,5 kuukautta taistelua. Lappiryhmä oli estänyt Neuvostoliittoa leikkaamasta Suomea kahtia. Majuri Erkki Raappana sanoi hiljaa. Mitä tapahtuu nyt? Nyt he menevät kotiin. He ovat ansainneet sen. Sallan suunnalla kapteeni Lauri Koivisto seisoi metsän reunalla ja katsoi itään kohti maastoa, jossa he olivat taistelleet. Alikersantti Juhani Mäkinen sanoi hiljaa. Luuletteko, että he muistavat meidät? Koivisto hymyili väsyneesti. Historia muistaa Kannaksen ja Kollaan, mutta me tiedämme, Salla oli yhtä tärkeä. Täällä he yrittivät leikata meidät kahtia. Täällä me pysäytimme heidät. Moskovan tunnustus. Moskovassa kirjoitettiin loppuraportti. Sallan operaatio epäonnistui täysin. Tavoite oli Rovaniemi. Saavutettiin 70 kilometriä. Tappiot 4600 kaatunutta ja haavoittunutta, 1900 paleltunutta. Vihollisen tappiot noin 500. Johtopäätös. Mottitaktiikka ja maastoetu kumosivat numerisen ylivoimamme. Veteraanit muistelevat. Vuonna 1960 Rovaniemellä pidettiin veteraanien kokous. Eversti Urho Kalervo Soininen jo eläkkeellä puhui. Salla ei ole tunnetuin taistelu, mutta se oli yksi tärkeimmistä. Moskova suunnitteli leikata meidät kahtia. Te pysäytitte imperiumin. Majuri Raappana lisäsi hiljaa. Me teimme sen, mitä oli tehtävä. Perintö. Sotahistorioitsija professori Arvo Pajunen kirjoitti vuonna 1964. Sallan operaatio on aliarvostettu.
Neuvostoliiton suunnitelma oli strategisesti järkevä. Lappiryhmän onnistuminen oli kriittinen koko sodan kannalta. Tänään Sallassa on yksinkertainen muistomerkki. Siinä lukee: täällä taisteli Lappiryhmä vuosina 1939 n 1940. He pysäyttivät vihollisen. He pelastivat Lapin. Joka vuosi muutama vanha mies käy siellä. Eräs silloin 95-vuotias sanoi: me emme olleet sankareita, me teimme velvollisuutemme, mutta kun näin, että Rovaniemi on edelleen Suomen, tiedän, se oli sen arvoista. Sallan taistelu opetti: strategia voi epäonnistua, jos vastustaja tuntee maaston. Neuvostoliitolla oli 25 000 miestä vastaan 4 000. Heillä oli kaikki paitsi yksi asia: he eivät tunteneet Lapin metsää. Eversti Soininen kirjoitti vuonna 1957 Salla ei ole legenda, mutta se on yhtä tärkeä. Siellä me näytimme, että pieni kansakunta voi pysäyttää suurvallan, jos se käyttää älyä voiman sijaan. Lapin metsissä on vielä jäljellä vanhoja juoksuhautoja, muistoja ajasta, jolloin muutama tuhat miestä seisoi suurvallan vastaan ja voitti. Se on Sallan perintö. Perintö, joka elää joka kerta, kun pieni kansakunta kieltäytyy taipumasta.